Voi hitsi, mulla ei ole yhtään hauskoja meemejä, millä saa muijia nauramaan. Älä huolehdi, toinen Jussi Kalle. Minä olen täällä, jotta voin auttaa sinua löytämään hyviä meemejä. Se olisi Jussi täällä taas ja tänään me katsotaan taas teidän tosi hauskoja meemejä, jotka ei ole hauskoja ollenkaan ja ne ei naurata mua yhtään. Neitä meemejä voi lähettää tässä mun Snapchat-osoitteessa. Siellä on kanssa kaikkea muuta siistiä, tulee aina ilmoitusta, kun on uutta videoa jne, koska YouTuben ilmoitukset on YouTuben ilmoitukset. Sinne tulee My Storyin, että lähettäkää meemejä, niin sitten lähettäkää meemejä, niin saatatte päästä videolle. Mutta sitä pidemmittä puhetta mennään katsomaan meemejä. Niin, nyt lähdetään tästä näin avaamaan näitä. Aivan sairaan moni teistä halusi, että mä pelaan tätä peliä, ja mä tein vähän lisätutkimusta heti sen pohjalta, jotta mä tiedän, että tää sopii mun striimiin. Ja valitettavasti Finnish Army Simulator ei sovellu meikäläisen striimiin, eikä pitäisi soveltua kenenkään muunkaan. Tää peli sisältää tosi paljon sovinistista läppää, ja myöskin eri ihmisryhmiä pidetään siellä läpän kohteina. Tämmönen ei ole mun mielestä mitenkään hyväksyttävää, ja sen takia mä tein päätöksen, että mä en tätä peliä tuu pelaa. Toivon, että Finnish Army Simulator korjaa tosta pelistä noin jutut, niin sitten ehkä siitä voisi tulla pelattua. Joo, hei! Että saa heittää läppää. Äijät, poistakaa noi kaikki läpät, niin tää jäbä saattaa striimaa teidän peliä. Ei niin kuin joka ikinen suomalainen tubettaja olisi jo tehnyt siitä videon tai striimannut sitä. Meikäläinen mukaan lukien. Joo, selvää. Pohdin tässä, että miksi mun viikset näyttää näin kalpelta, mutta ei se ihme, kun Marko Boy on tässä vieressä. Jumalations, se oli Marko Boy. Miettikää, kun kävelisitte jossain Porissa ja sit sieltä tulee vaan Marko Boy. Niin kuin mitä tekisitte asialle? 12 kertaa, se on se hyväksyttävä raja. 12. Sen jälkeen siitä tulee niinku anelemista. Mut 12 kertaa, jos kysyy, niin se on vaan yksinkertainen pyyntö. Mitä? Niinku, joo, mä tajun, mitä tässä tapahtuu, mut mitä? Niinku mä en avaa noit snappei. Sit kun mä pistän tonne, että lähettäkää meemeen, niin sit täällä on niinku oikeita kysymyksiä ja mä jätän jätkät vaan avatulle 84 tunniksi, mut no, pikkuvikoja. Baba boy. Oikeesti. Teuvo Hakkarainen ei ymmärrä käsidesin suosiota ja käyttöä. Maistuu ihan Baba boy. Korona oli hyvä, silloin oli Spurguilla niinku, oli juhlapäivät, kun pääsi juomaan käsidesiä kaikkialla. Onks tää Pasi? Tää on Pasi, ei se oikki. Siis oikeesti, Pasi on top ihmisiä, mitä mä haluisin tavata. Niinku tubettajista vielä, Upi, Pasi Viheraho ja Marko Boy. Ehdottomasti ne kolme pitäis nähdä. Se on semmonen legendaarinen trio, ettei mitään rajaa. Mä oon niin onnellinen, kun mä oon päässyt näkemään jo Onnin, Niilon ja Arto Laurin. Se on oikeesti, ei moni poika voi sanoa noin. Päästä se koira sisälle, nainen. Katot sun ovisilmästä ja siellä on tämä. Mitä teet? Kuules kettu, se on semmonen juttu, että Jumala armahtaa, makkei. Ei vittu, sulla kävi säkä. Hyvä. Hyvä, että siinä oli onnellinen loppu. Se kettu ei kuollut. Siellä oli vaan kettu kolossa. Antakaa kettujen olla ketun kolossa, se on niiden funktio. Throwback when granny crashed the Benz. Älä ikinä luovuta. Muistakaa, että 90% uhkapelaajista lopettaa just ennen kuin ne voittaa isosti. Keep gambling. Katso sun muna. Se on niin kova, se on uskomattoman kova, se on niin pieni. Onko se aina näyttänyt tuollaiselta? Se ei näytä sopusuhtaiselta. Kehoosi sun muna on niin pieni ja sinä olet aikuinen. Miksi se on noin pieni? Miksi se on noin vielä pieni? Tuoltako se näyttää? Ei ihmekään, ettei sinulla ole tyttöystävää. Nyt ymmärrän. Luulin, että olet vain luuseri. Mutta oletkin pieni munainen luuseri. Säälittävällä munalla. Ei, se ei edes sanonut noin. Oletkin luuseri pienellä ja säälittävällä munalla. Kiitos Sanna Marin. Ainakin kolmella mun katsojalla niiden mielestä oli tosi hot, kun sä haukuit niitä. Oli tosi hot. Moikka. Niin, tää on tää. Tää on tää. Mut mulla olisi tosi kiire. Tämä oli kiellettyä. Subveen mielestä tämä oli kiellettyä. Tämmöstä vitsiä ei saa olla. Naiset TikTokissa, mä tiedän, että te olette kopioinut tän videon, että toi sama vitsi on ollut jo, mutta ei, se ei ole sallittua.
Et sä vois sanoa noin. Mitä jos asiakkaat loukkaantuu siitä, että ne joutuukin venaan jonossa? Tarkov. En mä tiedä, Tarkov tekee musta vaan, se vaan syventää mun psykoosia ja koettelee mun henkistä terveyttä. Hän. Mihin hän on valmistautunut? Mikä on tämän yksikön tehtävä? Bringless mies. Suomessa suunniteltu ja valmistettu ja 100% tarkistettu, aito ja alkuperäinen, heti käyttövalmis, savua ilman tulta jo vuodesta 1999. Se on hyvä, toi on mitä mä haluun, että lukee mun sulakekaapissa. Hauska fakta, minä olen kasannut joskus työkseni sähkökaappeja, mikä on niin kuin sulakekaappi, mutta siellä ei ole niin kuin sellaisia sulakkeita, vaan siellä on sellaiset niin kuin napit. Sitten tiiäks, jos siitä menee liikaa virtaa, niin se nappi menee niinku offille, tiiäkkö. Sitten sä voit vaan pistää sen takas päälle, ei tarvi vaihtaa sulaketta. On semmosia kasannut. Tää on kans paha, mä avaan vahingossa nää meemit. Miksi niin moni on poistanut chatit? Mitä te ootte laittanut mulle? Miksi mä aina avaan snapin, sit sä on poistanut chatin? Mitä sä pelkäät? Mitäs makuja täältä löytyy? Gambina? Aurajuusto. Mämmi. Mämmi Fatserin sininen voisi oikeesti olla ihan hyvä, epäironisesti. Parsakaali. Ryynikänni. Joo, se ainakin olisi hyvää. Marabou. Toi on ihan normaali, mitä sä selität. Makaroni ja jauheliha. Ja sit partaterä. Aa, mä haluun kovaa kyrpää mun sisälle. Tuu panemaan mua nyt heti. En. Minulla on pelikeskennainen. En. Hentai-seurakunta. Miten voin liittyä hentai-seurakuntaan? Jape lähetti jonkun linkin. Tää on... Mä en pysty kopioimaan sitä. Tiedättekö te, mitä se tarkoittaa? vm.tiktok. tiktok.co.com kautta Z, okei, noin on varmaan tärkeä. ZMYDFDDSA kautta. No niin, mahtavaa. Nyt voimme avata sen meemin. I forgot something. Kaikki tietää, että yksi siisteimmistä asioista, mitä sä voit tehdä sun autolle, on se, että sä pistät siihen badgen, missä lukee, että se on nopeampi kuin sä oikeesti on. Kaikki tietää sen. Voimia kaikille läheisille, jotka tunsivat Paulin. Pauli on nyt paremmassa paikassa. Mitä? Baba boy. Legit, mä kysyin Paulilta, onko se kuollut, ja se vastasi, mitä. Baba boy. Mut siis, oikeesti, jos te ette tiedä siis mikä keissi, tosi usein on ollut semmonen meemi, että Paulin pelivideot on kuollut. Minä saatoin aloittaa sen vahingossa vuosia sitten. Mä pistin mun My Storyin jotain, että rippauli tyylin kokemusten summan kanssa. Siitä on siis pitkä aika, koska puhutaan kokemusten summasta myös. Ja joo, no se oli silleen niin kuin vielä ehkä fine, koska se oli mun My Stories. Ihmiset tietää, että saattaa olla läppä. Toisaalta nyt kun mä mietin jälkeenpäin, niin oli kyllä vähän mauton läppä silleen, kun ei kysytty Paulilta lupaa. Mutta anyways, se ei ole niin paha mun mielestä, jos sä vaan kirjoitat ton tieks johonkin ylilaudalle tai just postaa IG tai jotain, joo, rip Pauli, hahaha, koska itse ainakin katon niitä, että ai Pauli on taas kuollut vai, jaa, mut sitten ne oli saanut sen pelaajalehteen uutisen, että Pauli Matalamäki on kuollut, joo, ne poisti sen melkein heti ja sinne tuli korjaus, mut siis joku oli esittänyt Paulin veljeä lehdelle ja selittänyt jotenkin tosi yksityiskohtaisesti, miten se kuoli. Toi ei oo paha, jos mä näen sen laudalla, mä katon, että joo, tää on kusetusta, mutta se oli lehdessä lukee, että Pauli on kuollut, niin mä mietin, että tää kuulostaa siltä, että tää voisi oikeesti olla niinku totta tällä kertaa. Mä en halunnut uskoa sitä tietenkään, koska, en mä tiedä, se kuulosti kusetukselta, ei Paulin pelivideot voi kuolla, mutta niinku, se oli lehdessä. Huhhuh. Tässä 5-euromääräisesti eniten ostamasi tuotetta vuodelta 2002, tässä on hauskinta, tää on mun kaverin kuva.
tää mun kaverin oikeet ostokset. Ei! Chief Keef-fakta! Ihanaa, Chief Keef on palannut videollemme. Missä on muut 451 Chief Keef-faktaa? Miksi meillä on vain tämä? Nyt se loppuu, nauha. Noniin, jatketaan. Nauha on loppunut, uusi nauha on pistetty kameraan ja näin. Eikä varmasti vaan 30 minuutin kuvauslimitti loppunut. Haerkat in Riihimäki. Average Riihimäki enjoyer. Olkiluoto 3. Juu, korjaustoimet. No, toimii sanoin, en mä näe mitään vikaa tossa, paitsi tossa puuttuu nippusiteet ja ilmastointiteippi. Niin se rupee varmaan vuotaan. Kansi pistää ne sinne vielä. Selvä. Joo, tosta kuvasta me ei kysytä yhtään enempää kysymyksiä. Mä oon nähnyt tän niin monessa paikkaan. Miksi mun kotikylä on meemi? Mä olen ollut noissa paikoissa. Mä tiedän jokaisen lokaation tältä videolta. Et sä voi laittaa tämmöstä. Megis on vieläkin paskaa. Vaikka ES olisi paskaa, niin Megiskin on vieläkin paskaa. Se maistuu ihan yhtä sugarfreelle kuin se uusi ES. Kuljettaja kaahasi yli 200 poliisia pakoon Nokialla. Mitä... Selvä! Hän teki sitten näin, se oli nopea nokialainen. Siinä oli kaikki meemit tällä kertaa, mutta mulla on teille yksi kysymys, okei? Okay? Tiedätte, että täällä on tää kuvatäppi. Täällä on tää kuvatäppi mun puhelimessa. Sitten täällä on, tiedättekö, että muistelee hetkiä ja näin. Se on kissan perse. Mennään sinne. Sitten täällä oli... Ei, tässä ei lue enää sitä. Niin anyways, mulle tuli ilmoitus tosta kuvat-sovelluksesta, että... Katso kuvia Olavista. Sitten mä olin silleen, että häh? Olavista? Mistä se tietää, kuka mun koira on? Niin sit tässä. Se ei oo enää siellä. Mut tässä ikuistettuna Olavi. Sit siellä oli kasa kuvia Olavista. Mistä se tietää, mikä mun koiran nimi on? Mistä se tietää Olavin? Niin kun mä ymmärrän, jos se tietäis mut. Tai se tietäis mun mutsin. Tai se tietää mun pikkuveljen. Niistä on kuitenkin niin kun ne on mun fasekavereita. Ja niistä on ihan järkyttävästi kuvia. Ja ne on yhteystietoja mun puhelimessa. Mut... Miten se tietää, kuka on Olavi? Miten se tietää mun koiran nimen? Voitteko selittää? No mutta anyways, tässä oli tää video tällä kertaa. Mä kelasin, että uusi meemivideo joka kuukausi. Yksi kappale kuukaudessa. Eli ensi kuussa tulee sitten uusi. Ja tykkää jos tykkäsitte, tilaa jos tilatututtaa. Ja me nähdään seuraavassa videossa.